Söin namejaa. Tätä olen ottanut naamariin. Noi. Todella tehokas käsidesi suosittele. Ai. No perkele, se lähti käsistä. Näin, se lähti käsistä. 5 minuuttia. Se on aika rohkea aika tolla. Ja saatana. Ja saatana. Joo, nyt. Täältähän tulee ensimmäisenä hyökkii päälle. Laa vähän sitä. Saatana! Mikä hyökkää heti syliin? Myöhästi. Mennyt niin kauan siitä. Soittaa pysty ja teksti piti. No voi perse! Laittokaa nyt itekki. Voi saatana. Tässä flip phone, hieno. Jos joku kyselee, että... Painetaan peukalolla tosta noin, niin se on... Saakutti kun lähti käsistä, näitte itekin kun se lähti käsistä. Jumman kautta se lähti käsistä. Oi, suakutti kun sä menet lähteä käsistä. Jumman kautta te näitte. Te näitte, kun mä painoin tosta nappia, tosta painoin, niin tuli tämä oma kameranappi. Sinne se lähti, jumman kautta sinne se lähti. Kattokaa nyt, kun se on tuolla ihan voimala kiinnitty. Nonni, mikäs sä sieltä olet? Nonni, tämmönen suklaa siellä. Oi vitsi, kun se nyt lähti, perkele. Tätä luukusta tulee. Oi, kun se nyt ei tuu sitä kunnolla. Tätä tyttöjä täällä, että mikä perkele se sieltä tulee päälle, saatana. Ja perkele! No voi nyt saa! Nyt tuli ärräpäitä, perkele! Perkele! Kattokaa nyt saatana! Voi saatana! Ei voi muuta sanoa kuin 5/5. Ja korkki lähti. Siinä se on. Siihen se meni, onneksi on oikein päin. No, voi hitto! Härjäämis. Saatana se tuli sieltä päälle. No vittun se tuli päälle sieltä kuin yleinen syyttäjä, saatana. Miltä toi näyttää toi sapuska? Miltä sapuska näyttää nyt sitten? Perikälä! Tää on niin tiukka, että mä en yhdellä kädellä sitä saa. Perikälä! Voi saatana. Tää hajos. Meni paskaks. Saatana, kun sä ollaan lapsialla, perikälä! Lähtee käsistä, lähtee lapasestani. Oikein mukavaa maanantain. No saatana, se halus olla nattialla niin saatanasti. Se ei edes kysellyt toi haarukka. Toi haarukka ei edes kysellyt, että haluuks olla nattialla, vaan se lähti. Tämmöstä jauhoa meikäläisellä täällä. Ei kuule saatana, se lähtee käsistä. Perkule, kun te lähti käsistä. Kattokaa nyt, perkele. No, mitä tää? No, voi. Elekatti, kun mä lähtee käsistä niin saatanasti. Perkele. Voi vittu, nyt kävi näin. Ei muuta kuin tästä. Saatana! Aamulla perkelee! Tehtyä kahvia ollaan maistettu, mutta ei oo presidentti. Perkele! Sisä. Perkele, mitä tapahtuu? No perkele, kun sen piti lähteä lattialle. Päästi laitettua sinne sitten. No! Mikä sinä vaivaa, että tavarat pitää, ne haluaa olla lattialla tai maassa? No perkele, kun tää homma kusee, ihan kuin jokin se levää, kun kaikki leviää. Oh. Oi saatana! Mä pistän kamerat nyt pois ja sormet jää. Perkele, se lähti käsistä. Perkele! Voi saatana! Toi meni väärin! Toi nyt perkele!
Saatana saati kansi irti ja meni väärinpäin. Pyrkälä! Pyrkälä, venemätti! En muista koska vaisin. Oi saatanan saatana. Näin, mutta en mä ole semmonen paukuttelu enää semmosessa paukuttelun fiiliksissä. Vitsi kun mennäs lähtee puhelin kädestä, juman kautta taas. Huhhuh, kun mennäs lähtee puhelin kädestä. Näissä. Ui! Ui saatanan saatanan saatanan! Saatanan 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 nytte. Näitä mä en muista koska... Oi, ja sinne lattialle meni sekin. Perhana, kun täällä yhdellä kädellä ei toiminto onnistu. Tai sitten sulla... Oi vittu! No saatana! Se meni nyt sinne, perkele! Tää painovoima on perseestä. Mitähän mä luikkaisin sinne? Perkele, se tuli syliin sieltä. Tuota kaapista tuli tämmönen päälle. No saaputti, kun se tulee sieltä syliin. Mäppikoura, kunnon mäppikoura. 5/5. Voi! Ei sitten laitetakaan! Onneksi tää saatiin videolle, kattokaa nyt, voi... Voi saatanan, saatanan, saatana. Nyt vituttaa. Sinne meni, että lähtee. 2 tablettia vuorokaudessa. 2 tällaista pientä tappia. Oi, kun se nyt se yksi pammonaa heti kädestä lähtee. Se lähtee niin Annikki tähdesti kädestä, että mitään rajaa. Sen takia ei ole hirveästi videoita tullut, kun mulla on nettipätki. No saatana, kun se pitää olla lattialla, perkele! Ei saatu kumisaappaita halvalla. Missähän se täällä mun lippisko... Oi! Saatana! Mitä uuni on silloin, kun kala on uunissa? Niin... Oho, näin pääsee nyt kun näin... Selkele! Vittu, tää yhdellä kädellä onnistu, saatana! Hitto, kun haluaa lattialle, niin saatanasta. Ei pysy pystyssä, ei pysy pystyssä. Perkele, kun ei pysy pystyssä. Aamulääketabletti. Sitten täältä... No saakutti, kun sä nyt haluaa lattialle, niin saatanasti. Irti. Oi, saatana se lähti! Nyt on voi sulkea läppärästi, mä saan ton pois. Voi saatana! Se lähtee käsistä. Oi, perhana! Saatana! Pyrkkööre! Kattokaa nyt, pyrkkööre! Sit mä hain mun muovikorit. Ota se taas niin jaa, ei jumalauta. Se jäi... No perkele! Sehän nyt lähti. No niin, voi saatana. Pysy täällä piilossa. Kaikki tulee lähtiälle niin saatanasti täältä. Voi laittaa, näistä voi... Voi... Perkele! Nyt äkkiä tää kansi kiinni, korkki kiinni, ettei lähe taas. Voi juman kautta, kun mä nyt sotken täällä taas. No, saatana! No, perkele, kun ne nyt haluaa lattialle. Mikä painovoima paska toi on? Tätä hommaa naamariin. Perkele, kun se piti tulla sitä niin saatanasti. Perkele! Tämä lähti tulee sieltä niin pörkeästi tällainen paska. On niin! Täältähän tulee kaikki päälle ja menee paskaksi, perkele. Mikä sieltä nyt tuli päälle? No just. Hyppäs kaurakeksit syliin, saatana, niin että lähtee. Saadaan putsattua ja... No saatana, ne tulee päälle sieltä. Herkutellaan näihin kuviin. Ja tunnelmiin, nyt se on saatana lattialla, pyrkkö! Loppu!